tuonut tänne. Jumala on sinut tänne tuonut. Se on ihan varma. Me ollaan rukoiltu, että sinä, että on oikeat ihmiset oikeaa aikaa. Ja mä uskon, että jos sä oot rukoillut omaa elämääsi Jumalan tahtoa, niin sinä olet oikeassa paikassa. Valaiskoon Herra sinun tiesi. Valaiskoon Herra sinun tiesi. Nyt annetaan ylistäjille ylistyspuheenvuoroja, voi käydä ylistämään ja paremmin näkyy nyt laulun sanatkin tähän aikaan ainakin, kun valot syttyy taivaalle. Me toivotan siunasta ja rauhaa ja niin kuin israelilaisittain shalom. Nós podemos todos agora nos colocarmos de pé na presença de Deus. Sara, Sara, nós vamos todos agora nos levantar, nos colocarmos de pé na presença de Deus. Você veio para uma conferência de adoração. Amém? Amém. O que nós fazemos numa conferência de adoração? O que nós fazemos? Porque a voz que você tem, koska se ääni, mikä sulla on, é única. On ainutlaatuinen. Ninguém mais tem essa voz. Ei kenelläkään muulla ole sellaista ääntä. E Deus ama você do jeito que você é. Ja Jumala rakastaa sinua sellaisena kuin sinä olet. Você é a noiva de Cristo. Sinä olet Kristuksen morsian. Amém. Amém. Quantos querem adorar ao Senhor em espírito e verdade? Kuinka moni haluaa ylistää Herraa hengessä ja totuudessa? Aleluia. Coloque a mão sobre a sua cabeça assim. Laita kätesi näin pääsi päälle. Assim, todos kaikki, nós agora. Kaikki nyt. O Espírito Santo é aquele que nos guia por todos os caminhos. Pyhä Henki on hän, joka meitä johtaa. E eu sinto fortemente em meu espírito que o Senhor quer nos levar a uma nova dimensão de adoração ja hoje. Minä koin hyvin vahvasti hengessäni tänään, että Herra haluaa viedä meidät ihan uudelle tasolle. Mas tem alguém que não está interessado nisso. Mutta on olemassa eräs, jota tämmöinen ei kiinnosta. O inimigo das nossas almas. Meidän sielujemme vihollinen. Ele quer trazer preocupação. Se haluaa tuoda kaikkia huolen aiheita. Peso. Painoa, cansaço. Väsymystä. Eu tava me sentindo muito cansado na reunião anterior. Tunsin itseni todella väsyneeksi viime kokouksessa. Com dor no meu corpo. Koko ruumistani särki. E eu sinto que o diabo não quer que nós adoremos a Deus. Ja tiedän, että vihollinen ei halua, että me ylistetään Jumalaa tässä paikassa. Mas nós iremos agora declarar a vitória de Jesus Cristo. Mutta me nyt julistamme Kristuksen voittoa. Em nome de Jesus, repita essa oração, Senhor. Toista mun perässäni, Herra.
Mais alto, Senhor. Vielä kovempaa, Herra. Eu estou aqui. Tässä minä olen. Para te adorar. Ylistääkseni sinua. Eu quero agora. Haluan juuri nyt. Concentrar os meus pensamentos em ti. Keskittää ajatukseni sinuun. E somente em ti. Ja ainoastaan sinuun. Espírito Santo. Pyhä Henki. Toca minha mente. Kosketa minun mieltäni. Mais forte, toca minha mente. Vielä kovempaa sanotaan, kosketa minun mieltäni. E tira todos os pensamentos negativos. Ja ota pois kaikki negatiiviset ajatukset. E eu recebo agora. Ja mä otan nyt vastaan. A mente de Cristo. Kristuksen mielen. A mente de Cristo. Kristuksen mielen. Eu recebo agora a mente de Cristo. Otan nyt vastaan Kristuksen mielen. Em nome de Jesus. Jeesuksen nimessä. Amém. Amém. Vá levantando as suas mãos agora. Nosta vaan sun kätesi nyt. Em adoração, concentre-se somente em Deus agora. Keskity vaan Jumalaan. Concentre-se em Deus agora. Ainoastaan Jumalaan. Ele tem te libertado. Ja hän on vapauttanut sinut. Ele está tirando os pesos dos seus ombros. Hän ottaa pois painon sinun hartioiltasi. Ele está trazendo alegria. Hän tuo iloa. Entra no descanso do Pai. Voit levätä isän sylissä. Entra no descanso do Pai. Tule sisälle isän lepoon. Você está num lugar seguro. Sinä olet turvallisessa paikassa. Lugar seguro. Ihan turvallisessa paikassa. Você pode adorar a Deus. Täällä voit ylistää Jumalaa. Você pode derramar a sua adoração a Deus. Voit antaa sinun ylistyksesi Jumalalle. O caminho foi aberto. O sangue de Jesus foi derramado. Jesus é veri on vuodatettu. O caminho está aberto. Tie on auki. Você pode entrar corajosamente. Voi tulla rohkeasti. Corajosamente. Rohkeasti. Na presença de Deus. Jumala läsnäolo. Entre corajosamente na presença de Deus. Jumala läsnäolo. Aleluia. Ja hän uudistaa tämän laulunkin sinun huulillasi. Ele está renovando.
levando ao primeiro amor. Havia sinut ensimmäiseen rakkauteen. Ele está renovando a sua vida. Hän uudistaa sinun elämäsi. Ele está renovando a sua mente. Sinun mielesi. Em nome de Jesus. Jeesuksen nimessä. Em nome de Jesus. Jeesuksen nimessä. Você crê? Uskotko sinä? Você crê? Uskotko sinä? Então diga aleluia. Niinpä huuda aleluia. Olá, mas
Pessoas aqui precisando de libertação. Pessoas aqui que não estão conseguindo adorar a Deus. Não estão sentindo liberdade na presença de Deus. Pessoas sentindo dores nos seus corpos. Pessoas que estão com pensamentos negativos. Mas Deus quer te libertar hoje. Se você se encontra assim neste momento, levante a sua mão agora. Você que se sente aprisionado. Aprisionado. Jos sä tunnet, että sä olet niinku vankilassa nyt. Deus irá te libertar agora. Jumala haluaa päästä sinut vapaaksi. Se você está próximo de uma pessoa que está com a sua mão erguida agora. Jos sä olet lähellä ihmistä, jonka käsi on kohotettuna. Coloque a sua mão respeitosamente em seu ombro. Laita kunnioittavasti sun kätesi hänen olkapäälleen. Vamos orar uns pelos outros. Me voimme rukoilla toistemme puolesta. A palavra de Deus diz que se confessarmos nossos pecados aos nossos irmãos. Raamattu sanoo, että jos me tunnustamme syntimme velillemme. Nós seremos curados. Me tulemme parannetuiksi. Você está agora confessando a sua dificuldade. E você será curado. E nós iremos orar e o Davi irá tocar. Me rukoilemme nyt ja Davi soittaa. Nós iremos ministrar libertação. Ja me julistamme vapautta. Na presença de Deus há liberdade. Jumala läsnäolossa on vapaus. Receba agora a liberdade. Ota vapaus vastaan. Jeesuksen vapaus.
katsoa mua tai toi katsoa mua. Olkaa täysin vapaita kaikista häpeästä, niistä sanoista, mitä on sun elämäsi päälle sanottu, että sä et ole tarpeeksi tai sä et ole tarpeeksi hyvä, tai sussa ei ole siihen tai sussa ei ole tähän. Olkaa vapaita, teidän isänne rakastaa teitä, teidän isänne rakastaa teitä. Olkaa vapaita hänen läsnäolossa, olkaa vapaita kaikesta häpeästä. Ylistyksen ääni kohoa, maan virvoitaan. Viimeisen tieltä pakenee, tahtamme kahden tarisee. Kansasi päästä vapauteen, kaiken ylistykseen. Uusi laulu noustassa. Nós iremos continuar. Me jatkamme. Nós queremos ensinar um cântico novo. Haluamme opettaa teille uuden laulun. Esta canção estará no próximo CD de louvor e adoração que nós estamos gravando agora. Tämä laulu tulee seuraavalle ylistys-CD:lle, jota me äänitetään piakkoin. CD de louvor e adoração da Nokia Missio. Nokia Missio ylistys-CD:llä. Nós estaremos gravando ao vivo agora em setembro. Syyskuussa meillä on live-äänitysjuhlat. Em Tampere, sejam bem-vindos. Tampereella, olkaa tervetulleita myös sinne. E esta música se chama Tempo de Festa. Ja tämän laulun nimi on Juhlan aika. Ai. O nosso Deus é um Deus de festa. Meidän Jumalamme on juhlan Jumala. Amém? Amém. Hoje é a noite de Israel. Tänään on Israelilta, eikö ookin? O povo de Israel é um povo de festa. Ja Israelin kansa on vasta juhlia osaa. E nós somos a Israel espiritual. Ja me olemme hengellinen Israel. E nós somos um povo de festa. Ja me ollaan silloin myös juhlaihmisiä. Amém? Amém. Quantos aqui gostam de festa? Kuinka moni tykkää juhlia? Deus gosta de festa. Jumala tykkää juhlimisesta. O diabo tem por anos e anos tentado nos enganar. Vihollinen on yrittänyt vuosia ja vuosia vetää meitä nenästä. As coisas de Deus são sérias. Jumala asiat on niin karmeen vakavia. As coisas de Deus não se brinca.
Voi kauheita, niillä ei ainakaan vitsailla. Deus é Deus de festa. Jumala on juhla Jumala. Quando Deus libertou o povo do Egito. Kun Jumala päästi Israelin kansa Egyptin vallasta. Ele deu a ordem para Moisés falar pro faraó. Hän sanoi Moosekselle tällaisen, antoi tällaisen käskyn, jonka Mooseksen piti viestittää faraolle. Deixa o meu povo ir. Anna minun kansani päästä. Para que me celebrem uma festa no deserto. Että he voisivat järjestää minulle juhlat autiomaassa. Uma festa no deserto. Juhla autiomaassa. Deserto é lugar de fazer festa? Onko autiomaa juhlan paikka? Deserto é um lugar de dificuldades. Siellä se on vaikeuksien paikka, eikö vaan? Deus não tem tempo nem espaço. Mutta Jumalalla ei ole aikaa eikä paikkaa. A vida com Deus é sempre uma festa. Jumalan kanssa elämä on aina juhlaa. Se você tem por anos e anos achado, ai, eu tenho essa dificuldade na minha vida porque Deus quer me ensinar a ser humilde. Jos sä ajattelet sun elämässäsi, että mulla on näitä vaikeuksia, koska Jumala nyt yrittää mulle tässä jotakin opettaa. Por isso que eu sou assim triste. Sen takia mä oon näin kauhean iloton, surullinen. Não consigo nem sorrir. Enkä pysty edes hymyilemään. Isso é uma mentira. Se on valhe. Porque Deus quer que você se alegre em todas as situações da sua vida. Jumala haluaa, että sinä iloitset kaikissa tilanteissa. Se alegre no deserto. É autiomassa. A gente vai treinar pouco aqui, que aqui tá tão quente como se fosse deserto. Ja nyt me harjoitellaan vähän täällä. Täällähän on melkein yhtä kuuma kuin autiomaassa konsana. Nós vamos celebrar a Deus. Me juhlitaan Jumalaa. Nós vamos dançar sobre a nossa dor. Me tanssimme meidän kipumme päällä. Nós vamos dançar sobre as nossas dificuldades. Me tanssimme meidän vaikeuksien päällä. Na alegria do Senhor. Jumalan ilossa. A alegria do Senhor é a nossa força. Jumalan ilo on meidän voimamme. Você crê nisso, irmão? Uskotko sinä tähän minun veljeni? Eu preciso chacoalhar você mais. Pitääkö mun vielä vähän ravistella sua? Coloque sorriso no seu rosto agora. Laita hymy sun huulillesi. Quero ver todo mundo sorrindo aqui. Mä haluan, että kaikki hymyilee mulle nyt. Todos. Kaikki. E repita, a alegria do Senhor é a minha força. Sano mulle, että ilo Herrassa on minun väkevyyteni. Amém? Amém. Vamos festejar. Juhlitaanko? Amém? Amém. Você está pronto? Oletko valmis? Acho que sentado não dá para fazer muita festa. Istuen sä et kyllä hirveän suurta juhlaa saa aikaisiksi. Nós viemos do Brasil para ensinar vocês como fazermos festa. Me ollaan tultu Brasiliasta opettaan teille, että kuinka juhlitaan. Se você ainda aguentar, fique de pé. Jos vielä jaksat, niin nousepa jaloillesi. Vamos dançar, nos alegrar na presença de Deus. Me tanssitaan, juhlitaan Jumalan läsnä. Nós somos a Israel de Deus. Me ollaan Jumalan Israel. Nós somos o povo de Deus. Me ollaan Jumalan kansa. O povo a quem ele libertou. O kansa, jonka hän on päästänyt. O povo a quem ele tirou do Egito. Kansa, jonka hän on tuonut Egyptistä. O povo a quem ele dá alegria e força em meio às dificuldades. Kansa, jolle hän antaa iloa ja voimaa vaikeuksien keskellä. O povo em que os sapatos não se gastam por 40 anos no deserto. Kansa, jonka kengätkään ei kulunut vaikka 40 vuotta autiomaassa kävelivät. Nós somos o povo de Deus. Me ollaan Jumalan kansa. E nós podemos nos alegrar nele. Ja voimme iloita hänessä. Levante um aplauso. Um grito de alegria neste lugar. Taputetaan ja huudetaan ilosta Herralle. Aleluia! Sydämen rauha paransi kaikki meidän haavamme.
ponto. E nessa volta estou mesmo. Cunha com ninguém. De joka meitä ensi rakasti. Muutti itkumme nauruksi. Antoi ylistyksen, mitä nyt juhlimme. Häntä, joka meitä ensi rakasti. Pelasti meidät pimeydestä. Antoi sydämen rauhan. Paransi kaikki meidän haavamme. Saamme oh.
jossain vaiheessa siltä, niin kuin me oltaisiin Jumalan valtaistuimen edessä. Ajatelkaa, kun Raamattu sanoo, että siellä ne enkelit heittää kruununsa maahan ja huutaa, että pyhä, pyhä, pyhä. Niin kuin me olisi yhdytty heihin, että pyhä, pyhä, pyhä on suuri, valtava, väkevä Jumala, Israelin pyhä. Ja tämä on jotenkin niin mahtavaa minusta, että me saadaan olla, niin kuin eilekin totesin, elävän pyhän Jumalan läheisyydessä ja läsnäolossa. Ja hän on valmistanut tämän kaiken meille, että me saadaan tulla tämmöisinä kuin me ollaan. Ja me saadaan tulla sinne rahatta, tulla hinnatta, juomaan sitä elävää vettä, hänen syömään, hänen elämän leipää, sitä hänen pöydästään. Mutta nyt jo arvaattekin, mihin mä oon tässä tähtäämässä. Se on ilmaista, mutta kun me ollaan vielä täällä meidän lihassa, niin kaikki tämmöinen konkreettinen ei olekaan ilmaista. Ja kun me ajateltiin ja rukoiltiin ja valmisteltiin tätä konferenssia, niin me oikeastaan niin kuin hypättiin Pekan kanssa vähän semmoiseen, että meistä tuntui, että riittääköhän rahkeet. Mutta kun tuntuu, että Herra on nostamassa ja kehottamassa ja hän on tuomassa ja me tarvitaan täällä Suomessa, me tarvitaan täällä Kouvolassa, niin me ajateltiin, että hypätään kuitenkin. Ja mä uskon, että Jumala on uskollinen. Hän on voimallinen ja hän täyttää kaikki meidän tarpeet. Ja nyt me tehdään sitten sillä tavalla, että me halutaan siunata tätä työtä myöskin sillä, mitä Jumala on meille antanut. Ja me on ajateltu niin, että me mielellään todellakin niin kuin hoidetaan kaikki kustannukset pois, mutta mielellään laitettaisiin sitten siihen Jumalan valtakunnan työhönkin sen lisäksi, ettei tarvitse jäädä vaan näihin kustannuksiin, vaan voitaisiin, kun yksi meidänkin työmuoto on se, että me siunataan Israelia aineellisesti, lähetetään rahaa sinne. Ja uskon, että Jumala sitä kautta tuo myöskin siunausta Suomeen, niin me rukoillaan, että Herra niin siunaa meitä täällä, että me voitaisiin olla myöskin sitten aineellisesti lähettämässä varoja sinne Israelin maahan. Ja nyt meillä on oikein semmoinen ihana toivomus tälle meidän mahtavalle ylistysryhmälle, että me saadaan Israelin sävelien, Jerusalem laulujen tahdittamana lähteä keräämään tuot kolehtia. Mä en ollenkaan usko, etteikö nämä ihmiset osaisi näitä Israel ylistyslauluja. Ne varmaan osaa, ne soittaa ne niin mahtavasti, että me halutaan kuulla, kuinka he soittaa niitä ja kantaa meitä sinne Israel-aatoksiin. Pekka on varmaan kolehdin kantajia kysellyt jo, että nouskaa sieltä esille. Kadosh.
oletan pyhä. Pyhä. Isä, kiitos sinulle sun armosta Israelia kohtaan ja meitä kohtaan. Ja Isä, me kiitetään tästä lahjasta, siunataan tämä lahja, Herra, jonka sinä olet nyt tänä iltana täällä kerännyt. Ja Herra, pyhitetään se sinun käyttöösi. Pyhitetään, Isä, se sinun käyttöösi. Siunaa sinä se niin, että Herra, se tuottaa runsaan hedelmän. Siunaa jokaista antajaa, siunaa jokaista, joka ei tänään voinut antaa. Kiitos, Isä, siitä, että sinussa on meidän kaikkien tarpeidemme täyttymys. Kiitos, Isä, että me tänä iltana täällä saadaan katsoa sinuun. Herra, me ei tarvitse tulla pelolla sun etees, vaan me saadaan tulla uskalluksella armon istuimen eteen. Sinä oot pyhä Jumala, sinä oot pyhä Jumala. Ja Isä, me pyydetään, että sä autat meitä avautumaan niin, että saisit laskea pyhyytesi voitelun meidän keskellemme. Mutta kiitos, että sä oot samalla armollinen. Herra, sulle ei ole sormi suorana meitä kohti, vaan Herra, sä rakkaudessasi kutsut meitä tulemaan sun läheisyyteesi ja läsnäolosi. Isä, me ylistetään sinun pyhää nimeäsi, Jeesus, pyhä henki. Amen. Tulisi ihan muutama ilmoitusasia vielä ennen kuin mennään eteenpäin. Tämä Moti Klimeri, jonka tänään piti tulla, ja joka on todella pahoillaan siitä, että hänelle tuli tämä voittamaton este, että hän ei voinut tulla, kun hän on odottanut niin pitkän aikaa voidakseen tavata meidät kaikki ja teidät kaikki täällä. Niin hänellä on semmoinen Sabra-järjestö, joka tekee siinä jonkun myöhemmin, kun tuossa sitten puheen aikana, niin, tai sen jälkeen, niin kerron vähän siitä, mutta niitä esitteitä on tuolla infopöydällä, suomenkielisiä esitteitä, että voitte ottaa sieltä mukaan ja tutustua. Ja tuutte sitten tietämään, että mikä tämä tämmöinen järjestö oikein on ja kuka tämä tämmöinen Moti Klimer oikein on. Sitten mä haluaisin esitellä
tai kertoa muutamista muistakin käytännön asioista. Ensinnäkin siellä infopöydällä, niin se on toinenkin esite. Siellä on tämmöinen Israelin matkaesite. Nimittäin Jumala tässä ihmeellisesti avasi mahdollisuuden lähteä Israeliin edullisesti syyskuussa. Ja siinä matkassa on vielä paikkoja avoinna. Se on viikon matka 15-22.9. Se on lentoineen, hotelleineen, puolihoitoineen, retkineen, päivineen, kaikkineen 1250 €, mikä Israelin matkoihin verrattuna on suht edullinen. Sinne ollaan lähes me ja tunturipurot tuolta Lahdesta, Ilmestysmajan seurakunnan porukkaa muutakin ja monia muita ihmisiä. Että jos tuntuu siltä, että alkaa kutkuttaa, että haluaisitkin lähteä silloin ennen lehtimajajuhlia siunaamaan, rukoilemaan Jerusalemia, rukoilemaan Israelin puolesta, toivottamaan rauhaa Jerusalemille, niin ota sieltä esite ja käy rukoilemaan Herra edessä, että olisiko tässä mahdollisesti sun paikka. Siellä on vielä nyt paikkoja, mutta totta kai ne koko aika täyttyy sillä tavalla, että ei kannata sitten jäädä odottamaan, jos tuntuu, että Herra sydämelle vahvistaa, että nyt lähde liikkeelle. No sitten tuosta nämä kaikki puheet täällä äänitetään. Niitä voi ostaa CD-nä, DVD-nä. CD on valmiina 40 minuutin päästä puheen päätyttyä. Että sitä saa, jos täällä vähän viipyy, niin jo saman illan aikana mukaan. Ne on 5 € kappale. Sitten tehdään myös DVD, joka tietysti vaatii enempi työtä. Sinne tulee enempi tavaraa. Onkohan siinä nyt 2 kokousta yhdessä. Sen hinta on 15 €. Sitä ei saa täältä suoraan mukaan. Mutta sitä saa sillä tavalla, että infopöydälle voi laittaa siellä olevaan listaan nimen, osoitteen ja sitten ruksin, että minkä DVD:n haluaa, niin ne valmistetaan sen mukaan ja toimitetaan postitse myöhemmin maksua vastaan. Tuonne kirjapöydälle on ilmestynyt tänään uutta CD:tä. Matilaisen Leena on tehnyt semmoisen, mä en ole kuullut nyt valitettavasti vielä, kun se on niin tuore juttu, mutta tämän vuoden puolella Pyhän Hengen voiteleman, mä uskon, että se on Pyhän Hengen voitelema ylistys CD, ja hän on tuonut niitä tänne meille myyntiin. Ne on 20 € kappale, niin kuin muutkin CD:t täällä, ja niitä voi ostaa tuolta kirjapöydältä. Siellä on myöskin tätä Saaran ja Rodrikon CD:tä, siellä on Davin CD:tä, ja siellä on vielä jotain muitakin. Siellä on puhe-CD:tä ja semmoista, että tutustukaa sinne kirjapöytään ja ottakaa sieltä mukaan ravintoa. Kioskikin on auennut, kun sitäkin kaivattiin jo tässä eilen. Nyt se on auennut, mutta ei se kokousten aikana auki, mutta se on ennen ja jälkeen. Sieltä saa kahvia, sieltä saa sitten kaiken näköistä pientä, että käykää tutustumassa siellä. En muista, olisiko tässä ollut nyt, ei ehkä ollut tällä erää nyt muita tämmöisiä käytännön asioita, mutta sitten me jatketaan sillä tavalla, että täällä on yksi sellainen jännä pariskunta täällä meidän joukossa. Mehän ollaan kaikki Suomessa oikein semmoisia erityisiä Israelin ystäviä. Suomessahan on aina siunattu Israelia. Suomesta on aina löytynyt semmoinen valtava joukko, joka on noussut seisomaan Israelin rinnalla. Et kun vaikka muut maat asettuisi vastaan, niin Suomesta on löytynyt niin kuin väkilukuun verraten suuri määrä ihmisiä, jotka on niin kuin ymmärtänyt sen Raamatun totuuden Israelista. Ja mä uskon, että vaikka me ollaan välillä jouduttu itkemään sitä, että mitä meidän päättäjät tuolla ympäri maailmaa lausuu ja mitä ne täällä Suomessakin puhuu, niin kun meillä on kansassa niin paljon niitä, jotka siunaa Israelia, sen takia Jumalan siunaus on ollut meidän kansan yllä. Ja kun täälläkin on nyt näin lukuisa joukko, niin minua oikein ilahduttaa nähdä se, että meillä varmaan jatkuu edelleen tämä. Me halutaan pitää sit Jumalan totuutta esillä ja tällä tavalla me vedetään Jumalan siunausta meidän kansan ylle. Mutta täällä on tämän Israelin ystävien joukossa sitten sellainen kiva pariskunta, jotka on oikein todellisia sydämen Israelin ystäviä myöskin. Eilen kuultiin jo Hannua. Ja hänen ihana Lea-vaimonsa on myöskin mukana. Ja Lealla on semmoinen, pyhähenki niin kuin on siunannut Leaa sillä tavalla, että hän antaa lauluja. Ja antaa Israel-aiheisia lauluja, kun Israel ja Jerusalem on Lean sydämelle niin rakas. Ja nyt me saadaan kuulla. Nyt me saadaan kuulla, mitä pyhähenki on Lealle antanut. Tule Lea tänne ja me saadaan sun kanssa yhtyä ylistämään ja palvelemaan.
Meillä pitää siunata Israelia. Jos me siunataan Israelia, me saamme itsekin sen siunauksen Jumalalta. Ja Jumala todella on antanut niitä lauluja. Niitä vaan tulee yhtäkkiä. Joskus se laulu syntyy 10 minuutissa, joskus tulee vaan melodia ja joskus tulee vaan kuukauden päästä tulleet sanat. Mutta se laulu kuitenkin syntyy. Minullakin on CD:n tekeminen työn alla ja siellä on monia tällaisia lauluja, mitä Herra on mulle antanut. Ja paljon niistä on Israel-aiheisia ja nyt sitten ole siunattu Israel. Meidät yhdistää.